Tuolta tänne Koivurantaan kylmällä viettää Petrin polttareita. Että se on tämmönen pieni alkumalja kaikille. Hän vaatimaton ranskalainen kuohuviini champagnen alueelta. Isot tissit. Comte de Noire -niminen. Kiitos. Kari ihan niin täysin spontaanisti tällainen. Kiitos. Tervetuloa kaikille ja toivottavasti. Varoajalla. Ruvettiin tuossa päivällä miettimään, että pitäisikö tehdä jotain. Kiitos. Mietittiin, että me tehdään pääsee 3 töistä. Sattuuko somasti itse asiassa, mulla oli vapaa. Niin. Kippis kaikille. Noniin. Kiitos. Ilo olla paikan päällä mun puolesta ja Hip hip. Kiva kun hip hip. Hip hip. hip hip hurrei. Mä oon tässä poikien kanssa tehty vähän kinkkukiusausta ja syödään tässä vähän. Noniin. Oliko se atria, mitä mä toin? Ei me vähän tuunattiin sitä. Ketsupilla. Lisää perseliä sekaan. Olkaa hyvät, käykää pöytään. Siinä oli vähän snillosta suolaa, niin piti vähän lisää. Noniin. Vai miten Mikko? Olipa hyvää. Olipa hyvä. Petri tietysti. Mulla on siellä. Vau. Itse asiassa Petri on tuolla. Mutta tässä näkee keittiö, tää on Vittu taksi. Tää on saatana porukka, tässä näkee keittiö. Kimmo toiseen päähän. Kimmo. Kiitos. Muut saatte valita itse paikan, en oo Sitten plassa. kun se tulee se viereisen jakkara, niin se on se teidän yhteinen kauppa. Vähän jotenkin laiskasti hoidettu, kun ei plaseeraus tuolla. Maskekka. Oi. Ja sit vaan Ja vedäpä raidan vielä keskellä. Oikealta vasemmalta, vasemmalta oikealle, vaan siitä, niistä klönteistä. Juurikin noin. Pari on kuivaa. Se on pari on vielä kevyellä tapahtumaa. Näyttää Petra, että voit sanoa, että noin se silikonisia etanavuosia. Etanapannoja. On saatana kuulua. Tää oli se koista, mitä Kasvi ei ollut. Pist siihen vaan. Tropi. Jumaleissa. Yhtään tekis meillä on niinku Aloittaa jo silleen. Ihan kuin leffoissa. Se on liukas priin. Mun leffoissa nussitaan enemmän, mutta sama ulos vissiin. Kiitos. Nähdä, kun leffois liekitään. Oo. Oh! Jos sä pystyt ajattelemaan, se on olemassa. Pähkinäistä maalaisleipää, tamperilaista mustaa makkaraa sekä karamellisoitua omena siiderissä. Ui. Ja viininä Viine meillä on tänään tämän kanssa Dr. Wasserman Jordanin vuoden 2013 Rieslingin Saksasta Pfalzin alueelta. Kuiva, hapokas, aromaattinen, maukas. Toivottavasti maistuu kaikille myös sekin. äärimmäisen hyvä viini. Perkele. Otetaan. Heippa. Hyvää ruokahalua kaikille. Oli kiva tavata. Mennään. Kippis Kokeile. Petrille. Kokeile ja Petrille. Me ollaan Petrillä. Aika hyvä. Eihän tää vaan nyt oo raakaa tää kampasinkko. Mä ajattelin, että se on nyt niinku se juttu siellä. Eiks
Tässä yliväärinen servetti, mikä jääkö se jutusta. Sitten herrasväki pikkuhiljaa siirtyy pöydän ääreen. Sanotaan semmonen 5 minuuttia, niin alkaa tukahtaa. No, panotaan se finanssier vähän niinku tohon kello 17. Aivan. Eli panna se noin. Chipulit saalle, ja se tulee kaksi vielä. Antti laittaa kuiva madelma. Otetaan niitä toisia sitten. Minuutti. Yeah. Miedossa savustettua ankanrintaa. Sen kanssa on yrtti valkosipuli finanssier leivos siinä, jonka päällä on vähän raikastamassa sipulisalaatti, kuivattua vadelmaa ja sitten on vadelma punaviinikastike. Olkaa vaan hyvä. Ruokas näyttää ranskalaista Burgundin alueelta, Pinot Noir ryppäneen syntisijoilta, alkuperäiseltä alueelta. Chansonin perheen Pinot Noiria. Hyvin kepeä, marjainen, silti joka tannininen ja maultaan voimakas punaviini. Olkaa hyvä. Vois mä vaihtaa ranskalaisia. Okei. Se valkoisen vaikea kaataa. Meni enemmän. Sen kyllä. No mutsi on aika hoidettu. Sun mutsi ei asukaan siellä, missä mutsi asuu. Katos perkele parempaa se. Liha ylös. Sanoit se liha ylös. Pottu 12. Anna kunnon liha ylös. Kun niin tuli jälkeen. Keskellä jälkeen. Onhan tää gluteeniton. Oh. Käy mulla vähän toi metsikarppaa. Olis tossa joku? Juha. Tässä on just se, että meitä tietää, että tää ruoka on ihan vitu hyvää. Sitten Kari tulee ton viinipullon kanssa ja kertoo, että täällä on muuten hyvää. Mä odotan meiltä. Mä joudun tuottaa sulle pettymyksen tässä Täällä on katonen. Lähdetään sitten vähän samalla linjalla kuin se, mistä puhuttiin, se eteläpohjalainen mansikista lepsetty haista vittu tuore juusto. Niin tossa tamperelaisen Blennan pienpanimon Imperial Stoutista Siberiasta, niin Karitsan niska on haudutettu siinä pitkän aikaa uunissa ja paistoliemestä sitten keitetty kastike siihen ja sitten siinä on tällainen rosmariini, rässiperuna ja pikkusen marinoitua punasipulia sitten siihen keventämään tunnelmaa. Perunoista en osaa sanoa mistä. Jaha. Jos perunaa. Kermakin on suomalaista. Ihan valio. On se rock'n'rolla kerran. Sitten vielä vähän punaviiniä siihen oheen. Valitettavasti meillä tässä vaiheessa loppu budjetti on kesken. Meillä on tämmönen italialainen kyläviini siihen seuraksi. Eli viini tulee Valpolicella klassikoalueelta. Se on tuotettu Amaronen menetelmällä. Eli ryppäleitä on kuivatettu hiukan verran, niitä on saatu vähän makeutta pian, ne on vähän rusinoittunut. Niin. Kuka vittu tekee rusinoista viiniä? 2011 vuoden Amaronella Valpolicella viini ja Genitin tuottamana. Hyvä arvostettu tuottaja. Täyteläinen, pehmeä. Tämä on ehkä ensimmäinen viini tälle illalle, mikä ei ole täysin tarkkaan mitoitettu tälle ruoalle. Tällä ruoalla olisi ollut erinomainen kumppani
näin niinku oppikirjan mukaan heti kuin Shiraa Tässä tai vaiheessa mä juon tuota viiniä ja sitten mä koitan, mutta koska sitä Petri on kyseessä, niin mä otin Amaronen täällä. Koska Petri on Amaronesta ja Petri on hyvä. Amarone on hyvä viini. Saattaa olla, että ruoka toimii ton viinin kanssa. Tää voi olla ihan paskaakin, mutta jokainen kuin. Tällä kertaa aikana Petri. Minä. Mulla. Petrille. Petrille. Hyvä. Ja pleikkarille. Se on vähän nuori, mutta Matti. Vai viini? Matti. Olisiko ton pitänyt dekantoitua vähän? Tää on ihan mureita. Kyllä mä yritin hauduttaa sen. Mä en just tee sen. Okei. Annat sä Kari mulle kauhan sieltä laukusta? Sieltä just. Siellä pitäisi olla kauha jossain. Jädekauha. Perotuspuikon vieressä. Annat sä mulle Janne keittiöpyykkää? Mulla on löytyy, kiitos. Ai niin kuin Kimmolla ei tullut. Miksei? Hän ei halua juustoja. Hän ei halua juustoja. Vittu mikä lehmä. Kyllä se syö kun laittaa sen. Niin kuin toi on se tyhjä paikka. Riku, niin onkin jo. Perinteeseen nojaten, niin tämmöisen raskaan, rasvasen, suolasen, voimakasmakuisen menun päälle. Mä otan raikastava sorbet tähän väliin. Eli siellä on vasemmassa yläkulmasta ja lautasta semmonen kiva pikku sorbet. Perinteisesti se on ollut voimakkaasti alkoholipitoinen, niin tälläkin kertaa. Me jostain kumman suusta me päädyttiin käyttää siinä Xantea alkoholina. Miksi? En mä tiedä, se vaan oli joku outo idea. Olisi voinut olla mikä tahansa muukin alkoholi, mutta päädyttiin Xanteen. Sitten se vähän maustui rinkiväärillä. Matti luovuttaa oman jälkkärinsä mulle. Kimmo ei tykkää jälkeen. Se on idea on se, että se vähän keventää teidän vatsaa. Alkoholi polttaa vähän ruokaa paremmin. Raikastaa suun. Sitten kun te olette syöneet sen sorbetin, te voitte siirtyä kohti juustoja. Meillä on tässä itse asiassa 3 juustoa tarjolla. Meillä on tämmöinen lappalainen sinihomenjuusto siinä tarjolla. Äärimmäisen hyvää pohjoissuomalaista pientilatuotantoa. Sitten meillä on Uudeltamaalta tommonen pikivalkoinen vuohijuusto, cheddari. Ja kolmantena lähijuustolla, sitten se Lappikin lähijuustoksi totta kai. Niin samasta maassa ollaan, niin meillä on todellinen lähijuusto. Eli viikkiläistä uutta tuotantoa. Suoraan Viikin koettilan lehmistä. Lähiruokaa, luomua, mitä tahansa onkaan. Tosi upeeta. Söpöilehmiä, kivaa, upeeta. Juustoa. Se riittää. Niin, koudaa. Mitähän se teki niiden lehmien kanssa? Ja pari viikon palaa sitten leikannut siihen kaveriksi. Tuntuu. Mutta ottakaa sorbetista sulavuutta, niin sitten voit sorbettimehua sen jälkeen. Sä voit sit Petri juoda sen, Niin on tosiaan. Pieni juttu meinas unohtuu tosta keskellä. Niaportin Late World Vintage, eli sitten juustojen kanssa tarjolla. Jos maistuu vielä lasillinen viiniä, niin portviini tosiaan Portugalissa tarjolla. Niin jos ei maistu, mulla on teidänkin viinit. Mielelläni, kiitos. Sanokaa vaan. Sorbetti on muuten aika hyvä. Kimmo ei ollut tulossa. Okei, kiitti. Tää on vähän päädynnämme. Niin joo. Miksi en tietäis? Vuosien kokemuksella joo. Ihan sama voi maistaa jotain. Eikö niinku se jamo meni? Ei itse asiassa tarvita. Vähän niin kuin liian. Vois tässä erinomaisesti. Kato perkele, jätkä heräs. On vähän odotellut. Täällä on se paikka. Saatana. Tuoks tänne? Ei se kyllä välinettää, mutta niin. Oli se usko. Vai se Pienesti häivähdetty wasabilla.
Ja sitten sen kaverina on tämmöistä vihreällä teellä marinoitua vadelmaa. Jälkiruokaviini meillä on tämmönen italialainen Moscato d'Asti. Makee, jälkiruokaviini, pirskahteleva, raikas. Vähän kumoaa sitä niinku suklaan täyteläisyyttä ja tuo semmoista vastavoimaa sille suklaadelle pienelle tunkkasuudelle, niin pienellä raikkaudella, pirskastelevuudella. Olkaa hyvä. Kiitos. Tidis! Jää taas. Mä olisin voinut ottaa täyden lasinkin. Mä olisin tiennyt vaan. Palvelun helppo on kans sellainen, mikä niinku vaikuttaa helvetin paljon. Niin, sillä tuotteen hinnalla. Nosta noita lautasille, että mä hakkaan sun. Eikä ole. Hyvä. Eilisestä ei tuossa.